No niin, sateista päivää täältä Vehoniemestä. Eli täällä olemme. Niemenharjun näkötornissa. Täällä Kangasalalla. Joo niin. Ja mikä on homman nimi? Pussin raaputusarpa. Luonto. Aas. Ja tää on tää tuttu juttu, siinä on näköjään PJ-lipeä. Niin on. Se pitäis olla TJ eikä PJ. Ei kannata tarvitse sen enempiä kattella. Kolme joo, samaa. Tai kolme samaa. Tai tuttu juttu. Kippo. Tassu. Aurinko. Joo, sitä toivotaan. Kuu. Ja haska. Kato. Vaan pientä. Omat sai takas. Hyvä homma. Omat tuli. Ja täällä alkaa sade pikkuhiljaa loppua. Eli jos lähdemme kapuamaan alaspäin täältä, tonne on matkaa alas. Näyttääpäs muuten hienolta näin päin. Kuvaa sadetta. Joo, mutta tuota noin niin. Voittoisiin tunnelmiin. Moi täältä moi. Kangasalalta. Yes, oh my god, double rainbow. Jee, yeah, täällä oli tällainen. Eli jäimme vielä ihastelemaan hetkeksi. Moi moi.